Tervehdys teille arvon katsojat ja oikein lämpimästi tervetuloa MyStudio-webinaariin. Minun nimeni on Simo Kekäläinen ja on ilo saada teidät jälleen mukaamme. Täällä MyStudio-webinaarissahan ääneen pääsevät yrittäjät, tutkijat, yrityspalvelutoimijat sekä muut elinkeinoelämän vaikuttajat. Me keskustelemme tutkimuksesta, yrittäjien tarinoista sekä konkreettisista vinkkeistä, joiden avulla monimutkaisimmatkin ilmiöt saadaan pureskeltua helposti ymmärrettäväksi mikroyrittäjyyden kontekstissa. MyStudio-webinaarin neljännessä osassa me tuomme valoa pimeyteen. Tänään käsittelemme kysymyksiä, jotka liittyvät muun muassa muutoskyvykkyyteen yksilön ja yhteisön organisaation näkökulmasta, miten voimme selviytyä isoistakin haasteista, miten voimme uusiutua, mitä muuta tarvitaan kuin tsemppiä, kun kohdataan vaikeita tilanteita ja mikä rohkaisee hakemaan apua. Näitä isoja kysymyksiä täällä studiossa pienemmiksi paloiksi pureskelemassa ovat kanssani Santeri Halonen, joka toimii Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutin väitöskirjatutkijana. Tervetuloa, Santeri. Kiitos paljon. Sekä Sari Ilo, joka toimii Ilokon valmentajana ja hän on myös vuoden 2021 vuoden coach. Tervetuloa, Sari. Kiitoksia. Myöhemmin mukaamme tulee etänä myös Laukaan kehitysyhtiön toimitusjohtaja Sanna Jylänki. Ja toivomme, että myös te, arvon katsojat, olette aktiivisesti mukana tässä meidän päivän keskustelussa ja voitte lähettää kysymyksiä tänne studioon meidän keskustelijoillemme. Ja osoitehan, johon voitte nuo kysymykset lähettää, näkyy todennäköisesti tässä minun oikean käteni alla. Ja se on presemo.oulu.fi kautta MyStudio-webinaari. Nyt vaan sormet vikkelästi sinne kaikkea kirjoittelemaan. Käyttäkää myös häsäreitä, eli hashtageja MyStudio-webinaari, resilienssi sekä muutoskyvykkyys, kun kerrotte tästä tapahtumasta sosiaalisessa mediassa. Ja totta kai hashtagi kuukausi jouluaattoon kannattaa myös nyt muistaa ajankohdan takia. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa. Aloitetaan webinaari ensimmäisenä tutustumalla videon muodossa Sydänmaan Ahon tilaan yrittäjään Heidi Rossiin, joka kertoo oman selviytymistarinansa meille. Terve, terve. Mä oon Rossin Heidi, Sydänmaan Ahon tilan emäntä. Ja mulla on täällä Keski-Suomessa hevostalliyritys, missä tarjotaan asiakkaille hevosten täysihoitopalveluita. Ja teen tosiaan kaiken ihan itse täällä tilalla, että siitä asiakaspalvelusta, hevosten hoitoa, rehutilauksiin, laskutuksiin, kaiken pyöritän tässä itsekseni. Mulla ei ole yhtään työntekijää palkkalistoilla tällä hetkellä. Vuonna 2016 ostin sitten entisen puolison kanssa tämän Sydänmaan Ahon. Ja tarkoituksena oli jo silloin, että rupean tarjoamaan hevospalveluita, nuorten hevosten ajo-opetusta, peruskuntovalmennusta asiakkaille. 2 päivää siitä, kun sai avaimet käteen, niin jäin leskeksi. Ja siinä kohtaa oli mulla semmoinen käännekohta, että kun oot just ajatellut, että mitä rupeat seuraavaksi elämällä tekemään ja yrittäjänä toimimaan, ja koko maailma heilahtikin sit ylös alasin, ja mä jäin 2 nuoren lapsen kanssa yksistään, niin se oli semmoinen mietinnän paikka, että miten tästä eteenpäin. Kyllä ihminen vaan niinku apua saa, että kun osaa sitä ottaa vastaan ja löytää ne oikeat ihmiset. Siinä pitää osaa vähän katsoa, että kehen luotat siinä vaiheessa. Avun tarjoajakin on monenlaisia. Mutta mä olen elämässäni onnistunut saamaan paljon aina apuja. Mä olen saanut apua
asuinkuntani puolesta. Silloin olin tietenkin palkkatöissäni työterveyden kautta. Sitten mä oon saanut apua ProAgrialta, ELY-keskukselta, vaikka missä niin kuin neuvonannossa siinä, että kun mä sitten loppujen lopuksi kuitenkin päätin, että mä muutan tänne tilalle niiden lasten kanssa. Ja mä rupean tekemään sitä, mikä se mun alkuperäinen suunnitelmakin oli, että mä olen hevosyrittäjäksi täällä meidän tilalla. Niin siinä kohtaa ihmisellä on paljon asioita, että mitä osaa edes kysyä, kun ei edes tiedä, että mitä asioita pitää tietää, kun sä alat niin kuin täyspäiväisenä yrittäjänä. Ja vastoinkäymisiä on tullut koko ajan niin kuin totta kai kaikilla ihmisillä, kun ihmisiä me kaikki ollaan. Mutta elämä on myös kasvattanut mua siihen, että aina tulee niitä valohetkiäkin ja aina päästään asioissa eteenpäin. Mä olen tässä maanantaista sunnuntaihin aamusta iltaan. Mä teen kaiken itse. Niin se oma jaksaminen. Ja mistä enää priorisoit, kun olet jo priorisoinut kaiken niin, että sun kalenteri on koko ajan täynnä. Mutta sit myös kasvanut siihen, että kyllä se oma jaksaminen. Että jos ei itse jaksa, niin sit se rupeaa heijastumaan jo siinä työssä. Että mä oon yrittänyt kääntää sen niin päin, että mä en ajattele, että mä en pysty, mä en jaksa, mä en ehdi tässä kohtaa niin kuin satsata itteeni. Mutta sit mä oon ajatellut sen niin päin, että mä satsaan mun yritykseen, kun mä satsaan itseeni. Se on auttanut paljon, että mä pystyn niin kuin unelmoimaan ja ajattelemaan eteenpäin, että mihin mä haluan kehittää tätä yritystä. Että vaikka just nyt tuntuisi, että mä junnaan paikoillani, että mä vaan teen päivästä toiseen tätä samaa ja miten tää tulee kehittymään. Mutta kun koko ajan yrittää pitää mielessä sen, että mulla on joku visio, että mihin mä haluan tämän kehittää ja jonain päivänä vuosien päästä mä olen siinä, niin se auttaa mua jatkaan eteenpäin. Kiitoksia yrittäjä Heidi Rossi Sydänmaan Ahon tilalta tästä upeasta selviytymistarinasta. Santeri, haluaisin sulta kysyä heti ensimmäisenä, koska sinä olet tutkinut yrittäjien ja mikroyritysten muutoskyvykkyyttä eli resilienssiä, niin miltä tuo Heidin tarina sinun korviisi näin ihan aluksi kuulosti? No toihan oli jo tarinana aivan huikea ja sitten niinku muutoskyvykkyyden ja resilienssin näkökulmasta, niin siellä oli tosi paljon semmoisia niinku tekijöitä, jotka niinku tutkijan ja muutosvalmentajan näkökulmasta on tosi oleellisia siihen niinku oman resilienssin ja muutoskyvykkyyden niinku vahvistamiseen, kuten tämä hyvinvointi, visio, ennakointi ja se avun pyytäminen ja verkostot. Et ihan todella hieno tarina monesta näkökulmasta. No, kuten tuossa sanoitkin, niin olet tutkinut tätä teemaa ja myös muutosvalmentajana toimit. Ja muutoskyvykkyys ja resilienssi on termi, jota kuulee aika usein. Mutta ei välttämättä ehkä tiedä, että minkälaisia osa-alueita siihen kuuluu. Niin mainitsitkin jo tuossa muutamia osa-alueita sieltä, mutta käytännön näkökulmasta. Niin millaisia osa-alueita muutoskyvykkyyteen kuuluu nimenomaan yrittäjän näkökulmasta? Siinä on iso liuta asioita, jotka on niin kuin, tai voidaan nähdä muutoskyvykkyyden osa-alueina, just hyvinvointi, osaamisen kehittäminen, verkostot, ennakointi, se oma visio. Ja paljon omassa työssä, niin kuin käytännön työssä, sparraajana, muutosvalmentajana, niin ollaan keskitytty just näihin hyvinvoinnin ja osaamisen kehittämisen teemoihin, että millaista osaamista sä tarvit tulevaisuudessa, kun katsoo, että mihin päin maailma on muuttumassa ja mitä siellä on tulossa. Että mitä osaamista sä niin kuin tarvit. Yksi tosi iso osa-alue on myös tämä niin kuin mielen sisäinen psykologinen puoli, niin kuin tuossakin oli, tai tuli Heidin videossa hyvin esiin, että vaikka on ollut yksi iso niin kuin vastoinkäyminen, mutta kaikillehan meille tulee myös niitä pieniä vastoinkäymisiä. Että havainnoidaan nähdä se, että se on niin kuin jokapäiväinen taito ja tosi keskeinen osa-alue on se, että se ei ole pysyvä tai pelkästään jotenkin peritty ominaisuus tämä muutoskyky, vaan se on jokaisen niin kuin käsillä mahdollisuus kehittää, vahvistaa sitä ja siinä musta se toivo onkin ja se hieno juttu, että sitä voi vahvistaa just kehittämällä näitä muutoskyvykkyyden osa-alueita ja oppimalla niistä aikaisemmista haasteista, vaikeuksista, reflektoimalla niitä. Eli iän myötä pitkin matkaa se oma muutoskyvykkyys vahvistuu.
Tämä on upea viesti kuulla, että mikä asia ei ole niin kuin kiveen hakattu. Ja mainitsitkin tuossa noita eri osa-alueita, jotka sieltä korostuu, mutta onko tutkimus näyttänyt jotakin tiettyä osa-aluetta, joka on erityisesti sellainen, johon kannattaisi kiinnittää huomiota tai jossa niitä taitoja ei välttämättä meillä ihan niin luonnostaan sitten olekaan? Mulle itselle tosi läheinen on just nämä ihmissuhteet, verkostot ja yhteisöllisyys. Ja se on mikä erityisesti niin kuin tämän koronan jälkeen näissä niin kuin viime vuosien kriiseissä on mun mielestä korostunut tosi paljon. Ja se on semmoinen itselle niin kuin sydäntä lähellä oleva aihe. Ja sitä on, niin kuin, kun on tehnyt kirjallisuuskatsausta ja tutkinut sitä, ja tuossa käytännön työssä erityisesti, niin se on semmoinen, mikä on niin kuin, ehkä se, mihin itse haluaa kiinnittää huomiota. Koska se verkosto siinä kriisin hetkellä, että sulla on ihmisiä, jolle sä voit soittaa, sä pystyt pyytämään apua, sä uskallat pyytää apua, niin kuin tossakin tuli, että apua saa, kun sitä uskaltaa niin kuin pyytää, niin mulle se on tällä hetkellä semmoinen niin kuin tutkimuksellisesti ja käytännön työn kautta semmoinen, niin kuin, että tää on iso osa resilienssiä. Siinä on erittäin hyvä vinkki jo heti resilienssin kehittämiseen. Ja Sari, sä nyökkäilit tässä, kun kuuntelit Santerin puhetta, niin millaisia ajatuksia sulle heti heräsi sieltä? Ainakin samaa mieltä, ainakin monesta kohdasta voidaan. Joo, tosi hyvin tiivisti Santeri noita monia puolia, mutta että sitten tekisi vielä mieli korostaa jotenkin tätä niin kuin tunteiden säätelyä ja tavallaan sitä niin kuin mielenhallintaa, että musta niin kuin peruskysymys tuommoisessa niin kuin muutoksen ja pulmien ja haasteiden niin kuin äärellä on se, että miten, niin kuin, miten ylläpidetään sellaista toiveikasta tavalla, että miten mä sanon sitä jotenkin vähän sillain sievästi, että se on semmoista itse manipulaatiota, että miten mä pidän semmoista niin kuin hyvää mieltä, löydän arjesta pienet ja hyvät asiat ja samalla sitten jotenkin keskityy semmoiseen toiveikkuuteen ja semmoiseen, että asiat kääntyy hyvin tai vähän niin kuin tämä sanontakin, että asioilla on taipumus järjestyä, että vaikka se on vähän semmoinen klisee, niin kyllä siitä niin kuin tosi paljon on hyötyä, että mä uskon siihen, että mä löydän ne keinot, mä saan apua, vähän niin kuin Heidikin sanoi ja niin kuin Santeri sä toit esille, että ihmiset on yleensä aika anteliaita sitten loppuviimeksi niin kuin auttamaan, varsinkin vertaistaan, mutta niin tämmöisissä inhimillisissä haasteissa, jotka on meille kaikille roolista riippumatta tuttuja, että se tuo meitä niin kuin toistemme lähelle ja sillä tavalla myöskin se avun siihen niin kuin lähelle ja äärelle. Meillä on tässä siinä mielessä todella upea tilanne, että Santeri, niin kuin kerrot omasta taustasta ja tutkimuksesta, niin voidaan populaatiotasolla tarkastella, mitä muutoskyvykkyys tarkoittaa. Sari, sinä taas olet taustaltasi psykologi. Joo. Ja nyt mainitsitkin tässä, että miten se mielen sisäinen maailma siellä vaikuttaa meidän jokaiseen elämään. Ja sanoit ajatukset, tunteet ja toiminta. Tällaisia aika isojakin avainsanoja, jotka vaikuttaa muutoskyvykkyyteen. Niin avaatko vielä, että miten ne sitten vaikuttaa ihan meillä tässä jokapäiväisessä arkisessa toiminnassa ja sitten tämmöiseen muutoskyvykkyyden kehikkoon? Joo. No sillä ajatus, tunne, toiminta, sehän on vähän semmoista, niin kuin ihmismieli on tosi paljon kompleksisempi loppuviimeksi, mutta sillä ajatuksella ja tunteella ja toiminnalla voisi ajatella, että se on semmoinen niin kuin tietyllä tavalla vähän niin kuin kolmio. Siitä on ihan tämmöinen teoreettinen mallikin tai työkalu olemassa, joka tuolta kognitiivisesta niin kuin terapiamaailmasta nousee. Eli siinä on ideana se, että jos sä muutat yhtä tekijää, yhtä kolmion kulmaa, niin tavallaan se muuttaa niitä kahta muuta aina. Mutta että monesti sitä niin kuin hahmotetaan sitä kautta, että jos sulla joku on sellainen ajatus, sä huomat, että sulla on jotakin ajatusmalleja, vaikka onnistumisesta tai erityisesti jos ajatellaan vaikka epäonnistumista, se on hyvä esimerkki, että mä ajattelin jo etukäteen, että mä en voi onnistua ja tietyllä tavalla tulee vähän semmoinen jo alavireisyys tai niin kuin, on jo vähän niin kuin hävinnyt valmiiksi ja sitten se vaikuttaa siihen toimintaan, että se ei ehkä ole ihan niin skarppia tai lähtee jo valmiiksi niin kuin semmoisella huonolla mielellä. Että jos hakeekin näkökulmaa sieltä ajatuksesta jotenkin, että mä voisinkin nyt tehdä toisin tai ajatella toisin, ottaa tähän vähän näkökulman, niin se nostaa jo sinällään fiilistä ja se fiilis vaikuttaa sitten siihen, että mä vähän niin kuin piirun verran paremmin ehkä sitten yritänkin, että joskus voi niitä omia toistuvia malleja ikään kuin lähteä analysoimaan sitä kautta, että mä otan tähän ihan eri jutun ja minkälaisen tunteen tämä aiheuttaa, no miten sitä vaikuttaisi tekemiseen, että siitä on ihan hyötyä ja sitten se tekeminen kuitenkin loppuviimeksi on se muutos
joka sitten taas toistuu. Se vähän niin kuin lähtee kertautumaan siellä seuraavissa tilanteissa sen ajatuksen ja tunteen kautta. Eli vähän niin kuin ulkopuolista tarkkailijaa siinä niin kuin haetaan. Niin, ja vähän sitä positiivista kehää tai kolmiota tässä kohtaa voisi ajatella. No, miten te molemmat niin kuin näette, mainitsitte tuossa puheenvuoroissanne sanaan hyvinvointi. Niin miten sitten tällaisia työkaluja, joita esimerkiksi Sari tuossa mainitsit, positiivinen ajattelu, joka vahvistaa sitten tämmöistä kierrettä, että itsekin siinä tuntuu, niin mitä muita tämmöisiä työkaluja muutoskyvykkyyden kehittämiseen ja siitä selviämiseen vaikeista tilanteista niin löytyy? Onko muita esimerkkejä, jotka olisi helppo sanoa? Täytyy vielä sanoa, että ihan jotenkin loistava, miten tämä kokonaisuus tulee yhteen, kun toit just tuon psykologisen puolen, koska sitä just tuossa kehittämistyössä ja yrittäjän niin kuin hyvinvointi- ja vertaisryhmissä ollaan huomattu, että se psykologinen puoli osana sitä kokonaisvaltaista hyvinvointia on tosi iso. Mm. Noista työkaluista just, mitä ollaan käytetty, niin mä oon itse ollut paljon silleen, että niin kuin yksilösparrausta, jossa on niin kuin palloteltu asioita, keskusteltu, tuotu niitä niin kuin näkyville, joka on tuonut sitä perspektiiviä ja ulkopuolista näkökulmaa. Hyvinvoinnin osalta sitten ollaan ihan niin kuin lähdetty vaikka yhdessä lenkille, tehty toimenpiteitä, että se fyysinen hyvinvointi niin kuin kaikilta osa-alueilta, mikä on tosi niin kuin tärkeä rakennuspalikka sille hyvinvoinnille, niin että sitä voidaan vahvistaa. Ja sitten ihan vertaistuki tosiaan. Työkaluja on paljon, mutta yrittäjän kanssa, että ne on tosi semmoisia konkreettisia ja heti niin kuin hyötyä tuovia, niin mun mielestä se korostuu. Mm. Miltä Sari sinusta kuulostaa? No joo, mulla tulee mieleen tuosta, niin kuin, mä en tiedä onko se työkalu vai tavallaan, no ehkä kysymys voi olla työkalukin, mutta semmoinen, että mistä juttelin tuossa yhden yrittäjäystävän kanssa viime viikolla, että miten tärkeää on jotenkin aina palata sitten siihen, että miksi mä teen tätä, että miksi tämä on nyt mulle tärkeää, tai jotenkin vähän niin kuin lähteä tällä arvolähtökohdasta, että mikä mulle on tässä kaikista niin kuin tärkeintä, että vaikka niin kuin yrittäjänä, että missä määrin mä arvostan hyvinvointia tai tuloksellisuutta tai jotakin muuta, että aina palata jotenkin sinne niin kuin perusjuurille, että mistä mä ponnistan ja mikä mulle on tärkeää, miksi mä tähän ryhdyin ja mikä tässä tähän mennessä on ollut niin kuin kaikista parasta tai jotenkin semmoista tärkeintä mulle. Niin vähän semmoista niin kuin itse pohdintaa, analysointia. Ja sanottamista, joo, kyllä. Miten te näette, onko tällaiseen toimintaan helppo lähteä, että voiko kulttuurilla tai siinä yhteisössä, missä me eletään, niin olla jopa semmoinenkin vaikutus, että on vaikea itse asiassa lähteä tämmöistä itsetutkiskelutyötä tekemään tai sitten niin kuin kysymään sitä apua ulkopuolelta? Minkälaisia kommentteja tähän? Santi. Mä ajattelen, että varmasti tämä suomalainen kulttuuri ainakin aikaisemmin niin on tuonut omat haasteensa siihen, että helposti on ehkä sellainen ajatus voi olla, että mun pitää selvitä itse ja onko se joku heikkouden merkki, jos mä pyydän apua. Ja onneksi se on ehkä niin kuin jossain määrin ainakin jo niin kuin hälvenemässä, koska tämä niin kuin konteksti on yleensä tai se olosuhteet, missä ollaan, se ympäristö, niin vaikuttaa tosi paljon siihen, että miten muutoskyvykkäitä me ollaan. Mutta siinä voi pientä kynnystä olla ja ainakin oman työn kautta haluaa pyrkiä siihen, että se olisi mahdollisimman matala se kynnys tulla mukaan ja pyytää apua. Tämä Sari, sinä ajat. Joo, mun mielestä niin kuin tämmöisessä yleisessäkin keskustelussa tämmöinen sana, mitä sanotaanko, että 10 vuotta sitten vielä tai 50 vuotta sitten ei hirveästi puhuttu niin kuin tämmöistä haavoittuvuudesta, että miten me kaikki ollaan haavoittuvaisia ja tällaista. Se on tullut tämmöiseen niin kuin työelämäkieleen ihan erillä tavalla nyt viime vuosina, että tavallaan niin kuin meissä kaikissa on se huonot hetket ja haavoittuvaiset puolet ja tämmöiset, että kyllä mä ajattelen, että sitten se, että semmoisiin niin kuin keskusteluihin jotenkin ehkä järjestöjen tai tukimuotojen tämmöisten kautta semmoinen kutsu niihin, että meillä on niin kuin, että me voidaan keskustella näistä asioista ja nämä on yhteisiä ja pinnan ja menestyksen alla on aina niin kuin näitä, niin kuin Heidikin toi esille, että niistä on hyvä puhua ja me löydetään ratkaisuja ja se, me ollaan niin kuin siinä jotenkin niin kuin yhtä. Mutta toki siinä on kynnystä ja siinä, että esimerkiksi niin kuin häpeän tunnetta, että voinko mä niin kuin nyt paljastaa, että mä oon heikoilla tai lähteekö muut jotenkin ymmärretyksi. Mutta kyllä mä ajattelen, että sitä keskustelua, kaikki tämä julkinen keskustelukin, niin kyllä psykologi iloitsee, että me, niinku, me muutetaan just siinäkin sitä sanotusta ja puhetta koko ajan inhimillisempään suuntaan.
Tämä on upea kuulla. Ja yksi toinen sana, jonka voisin sanoa, että on vasta viime aikoina tullut esiin, niin on ollut yhteisöllisyys. Te olette molemmat jo siitä itse asiassa pikkusen jo kertoneetkin, mutta tässä vaiheessa voisin toivottaa tervetulleeksi etäyhteydellä Laukaan kehitysyhtiön toimitusjohtaja Sanna Jylängin. Ja hän tulee kertomaan meille sitten tarkemmin yritystankkaamusta sekä siitä, miten yhteisöllisyys on merkittävä tekijä, kuten jo sanoittekin, muutoskyvykkyyden rakentamisesta. Ja Sanna, jos kuulet, niin Oulu kutsuu sinua ja tervetuloa keskusteluun mukaan. Tervehdys Laukaasta. Mukava, että pääsit tänne ja mepä annetaan sulle zoomi hetkeksi ja ole hyvä vai? Kiitoksia. Minäpä täällä pistetään ruutua jakoon, niin saadaan toi esitystilaa vielä päälle ja nyt todennäköisesti pitäisi näkyä siellä materiaalit. Joo, tosiaan Jylängin Sanna ja Laukaassa yritysasiantuntijana ja toimitusjohtajana Laukaan kehitysyhtiössä. Ja muutamalla sanalla tästä yhteisöllisyydestä on toiminut 16 vuotta yrittäjänä ennen kuin nyt sitten kohta pari vuotta tällä Laukaassa kunnalla yritysasiantuntijana auttamassa yrittäjiä. Ja mulle tämä yhteisöllisyys, mistä Santerikin puhuu, niin on lähellä sydäntä. Ja se Santerin kanssa me tehdään tuolla yritystankkaamossa yhdessä töitä tämän yhteisöllisyyden eteen, mistä tuossa toisella slaidilla sitten pari sanaa. Mutta mä aloitan siitä, että verkostot on yrittäjän paras sosiaaliturva ja pohjaan tätä nimenomaan nyt sinne, mitä tuossakin on puhuttu aika monta kertaa, että se toiveikkuus on siellä tullut. Ja itse yrittäjänä voin sanoa, että kun olen henkilökohtaisesti käynyt kanssa yrittäjäaikoina siellä pohjalla, niin kyllä mä allekirjoitan kanssa täsmälleen sen, että kun oli niitä ihmisiä, jotka tuli nostamaan ja tsemppaamaan ja sparraamaan, ja kyllä ne jaksuhalitkin on ollut niitä tärkeitä, vaikka niitä tuolla markkinointitekstissä sanottiin, että no onkohan ne nyt ja auttaakohan ne, niin se, että huominen on kuitenkin tulossa, että jaksaa uskoa siihen, kun kaikilla menee välillä vaikeasti ja on joku paikka, johon oksentaa ajatuksia ja sanoja ja niitä, että joku, joka ymmärtää ja luottaa ja uskoo ja tietää ja jonka sä tiedät, että jolle sä voit kertoa. Ja ehkä ennen aikaa meillä esimerkiksi kunnissa ei välttämättä ollut tämmöisiä yrittäjätaustaisia ihmisiä tai yrittäjyydestä niin paljon ymmärtäviä ihmisiä, että mun mielestä on hienoa, että kunnat on alkanut panostaa myöskin niin kuin meidän kaltaisiin ihmisiin, että ymmärretään oikeasti, mitä se yrittäjyys on. Ja sen takia myös meihin kannattaa meidän puoleen oikeasti kääntyä ja tulla tänne kysymään apua, että mikä tahansa, kun tuntuu, että apua, nyt mä en jaksa, mä en tiedä, mihin suuntaan mennä. Ja meillä ainakin täällä tosi hyvin otetaan täällä Laukaassa yhteyksiä ja tullaan sanomaan, että mihin mä nyt sitten lähden, koska me sitten voidaan auttaa niiden verkostojen avaamisessa, vaikkapa tämän meidän yritystankkaamon avulla. Mutta niin kuin sanottu, niin kaikki tarvii ihmisiä, kaikki tarvii niitä apuja. Ja se häpeä, mikä täällä on tullut myöskin siellä sohvalla mainittua, me suomalaiset pelätään sitä, se on se häpeän tunne aivan hirvittävää, järkyttävää, kuristava ja kamala. Siitä me pikkuhiljaa ehkä päästään eroon, mutta siinä on vielä paljon tekemistä. Ja se on ehkä semmoinen, että pitää itsestään ensin päästä antaa sen mennä, koska se itse, että kun sä itse ensin lasket sen häpeän tunteen pois ja lähdet sitä apua hakemaan ja sitä kautta parannat itsesi ja lähdet sen avun kanssa niin kuin eteenpäin, että kuka auttaa sua löytämään, että ei tarvitse hävetä, että ottaa apua, että ei tarvitse auttaa, se on semmoinen vanha juttu ja niistä ei enää mennä eteenpäin, niin sillä tavalla pääsee eteenpäin, koska kaikki menestyvät yrittäjät tarvii tavalla tai toisella apua. Ja se, että se jolle kertoo, niin olisi mieluummin semmoinen ehkä jopa ulkopuolinen, että kun joskus voi olla hankala, että jos se on vaikka puoliso tai liian läheinen ihminen, niin voi olla, että se aiheuttaa sitten taas siellä parisuhteessa tai kotona niitä muita ongelmia, pahoittelut köhästä, muita ongelmia sen verran, että olisi mukava, että voisi purkaa niitä yritysasioita jonkun muunkin kanssa siellä. Mutta nimenomaan, että ne verkostot on sosiaaliturva sillä tavalla, että on niitä ihmisiä, niitä vertaistukia siellä ympärillä, jotka ymmärtävät sen, koska jos ihminen sanoo, että no, kun istuu tuohon vastapäätä ja sanoo, että no, tuntuu siltä, että kellään muulla ei mene näin huonosti tai kellekään muulle ei ole käynyt näin, niin mä aina sanon, että tiedätkö, että kaikki käyttää tuota samaa sananpartta. Jokainen ihminen aina kuvittelee, että kellekään muulle ei ole koskaan käynyt tällä tavalla. Ja oikeasti voin sanoa, että kaikille ihmisille on tullut kaiken näköisiä eteen. Että eihän tämä elämä ole pelkkää vaan niinku ruusuilla tanssimista, kun siellä niitä piikkejäkin on. Ja ne kuuluu siihen asiaan, ei sitä tarvitse hävetä. No sitten se yhteisö ja se yhteisöllisyys, tämä verkosto
sana ehkä kärsi jossain vaiheessa semmoista, että siitä tuli vähän semmoista cocktail-tilaisuutta. Mutta kun mä ajattelen, että se on, ne on niitä sitä päätä ja olkapäätä, niitä vertaiskokemuksia, vertaistukia. Ja nyt esimerkiksi tämä yritystankkaamo, missä me Santerin kanssa toimitaan täällä Jyväskylässä, missä Oulun yliopisto on myöskin, Jyväskylässä kuin Laukaassa, missä Oulun yliopisto on myöskin mukana, niin me luodaan siellä tila tai on luotu fyysinen tila, jossa meidän heimopäällikkö Marko Kämäräinen ja Santerikin siellä, niin siellä on näitä meidän koulutuksia, valmennuksia, tilaisuuksia, siellä on jumppaa ja siellä on mocktail-tilaisuuksia ja siellä on koulutuksia ja kaiken näköistä erilaista laidasta laitaa. Siellä oli pop-up-hierontaa tässä eilen vai toissa iltana ja kaiken näköistä, että se, että tuodaan ihmisiä, tarjotaan niitä alustoja niin fyysisiä kuin verkossa kuin henkisiä siitä, että on ihmisiä, jotka ottaa hihastakin, että hei, tuu tähän, jutellaan. Sen ei tarvitse olla välttämättä mitään muuta kuin se, että hörpitään kahvia ja puhutaan ihan vaikkapa puuta heinää, niin se voi olla jo se semmoinen pienen pieni elementti, jolla päästään taas pikkusen eteenpäin. Joku, joka kuuntelee ja kysyy niitä kysymyksiä, niin se lähtee sieltä pikkusen aukeamaan eteenpäin. Pikkusen antaa potkua sinne takaamukselle ja hellästi nimenomaan, koska itse ei välttämättä osaa sanoa, että mikä se on se juttu, mistä lähdetään liikenteeseen. Ja siellä on 4 peruselementtiä, mihin me palataan sitten tuossa myöhemmin, kun jatketaan tätä sohvakeskustelua. Mutta nämä on oikeastaan ne tärkeimmät asiat. Ja mikä on se juttu? On se ihminen itse, koska kun mietitään, että miten me voitaisiin auttaa, niin jos me tiedetään, että kaverilla menee vaikeasti, niin jos ei itse osata auttaa, niin otetaan kaverien hihasta kiinni ja tuoda näihin yhteisöihin mukaan. Jos se on kauhean introvertti, niin sitten vaikka tänne pöydän ympärille istumaan vaikkapa 3, se auttaa enemmän, koska itse ne päässä ne ajatukset rupeaa pyörimään ja niistä tekee mörköjä ja peikkoja. Se on se pahin peikko siellä yleensä. Palataanko sohvalle? No niin, kiitoksia Sanna tästä tosi mielenkiintoisesta puheenvuorosta. Mä haluan nopeasti ottaa kyllä sohvalta tästä kommentit, koska tuolla tuli sellaisia ilmaisuja, kuten yhteisötilaa, heimopäällikkö, olemme yrittäjien pää ja olkapää. Muistaakseni Ludwig von Wittgenstein taisi joskus sanoa, että jos asioista ei voi puhua, niistä täytyy vaieta. Mutta tässä on selkeästi niin otettu päinvastainen näky, eli ne asiat sanotaan siellä esille, oksennetaan asioita, kerrotaan, ollaan olkapäinä ja sitä kautta saadaan sitä yhteisöllisyyttä ja tunnetta eteenpäin. Niin mitä ajatuksia teissä herätti Sanna esitys? Haluatko Sari siitä ottaa puheenvuoron? No hyvin tavallaan, miten se sanoisi, samansuuntaisia ajatuksia on. Että sitten tietysti se, että mitkä ne on, niin mihin Sannakin toki viittasi, että mitä sitten niin kuin tehdään ja minkälaisia ratkaisuja tästä seuraa ja mihin mä pystyn itse vaikuttamaan, mihin mä en pysty vaikuttamaan ja jotenkin sitten kuitenkin se tavallaan se käytäntö, että mihin tästä niin kuin lähdetään, että on avattu, mutta miten sitten lähdetään niin kuin jotenkin sulkemaan tai eteenpäin. Kulkemaan siitä eteenpäin. Entäs Santeri, sä siellä olet myös ollut aika paljon mukana yritystankkaamassa. Kyllä vaan, ja tämä on ollut tosi innostava aloite syyskuun alusta, kun ollaan tätä nyt tehty, niin nähdä se jo vaikutus tässä muutamassa kuukaudessa, että mikä voima siinä on, kun me saadaan ihmisiä yhteen ja tarjotaan semmoinen niin kuin tosiaan neutraali, avoin tila, mihin voi tulla. On se sitten niin kuin selkeästi jo joku vaikka investointiin liittyvä asia, mutta monesti vaikka vaan se, että tullaan niin kuin kuulluksi, tullaan keskustelemaan, ja kun se luottamus kasvaa, se yhteisöllisyys vahvistuu, niin sen kautta syntyy myös monia tosi hienoja juttuja, mikä myös tässä on niin kuin tavoitteena. Eli just mitä toi, niin kuin Sanna toi esiin, niin mun mielestä ollaan tosi oleellista hienojen asioiden äärellä. Tosi niin kuin merkityksellistä työtä, mitä saadaan siellä tehdä. Erittäin hyviä kommentteja. Sitten Sanna, minä haluaisin sinulta kysyä. Mainitsitkin tuossa sen, että yrittäjille nimenomaan se vertaisverkosto on se ehkä kevyin ja paras ja helpoin tämmöisiä hyviä adjektiiveja, josta sitä apua lähdetään hakemaan. Jos vielä tiivistät sen, niin miksi nimenomaan se vertaisverkosto toimii niin hyvin siinä tilanteessa? No siellä tietysti puhutaan samaa kieltä. Se on se oleellisin asia, että se aika usein tahtoo olla, että se, me julkispuolen henkilöt puhutaan vähän virallista tai byrokraattista kieltä. Ei ehkä ymmärretä sitä yrittäjämaailmaa
tai sitten jos mennään sinne terapiaan, niin se on sitten taas se terapia yhtään vähättelemättä itsekin niissä käyneenä, vaan tarkoitan sitä, että se keskustelu on siellä niin kuin samalla tasolla samoista aineksista, että sulla meni huonosti tuossa, mitä sä teit siinä kohdassa, on helpompi päästä samojen kokemusten kautta siinä saman ymmärryksen kautta. Miten te näkisitte, arvovieraat, nyt kun on puhuttu tästä polun kulkemisesta, eli jos yrittäjä lähtee ensin siihen vertaisverkostoon, samassa tilanteessa olevia henkilöitä keskustellaan samalla kielellä, mutta yhtälöön tuodaan sitten vaikkapa yritysneuvontapalvelut, josta Sanna mainitsi, että nyt puhutaan vähän virallisempaa kieltä, sitten voi olla työterveyden puoleltakin sitten itse terapiaan liittyvä, siellä on taas niin kuin eri kieli. Niin miten tämmöinen polku sitten saadaan yrittäjälle mahdollisimman helpoksi? Onko siihen vinkkejä tai ajatuksia, että miten tämä kokonaisuus sitten toimii? Sano vaan, Sari. Hyvä kysymys. Mä en tiedä, vastaako tämä ihan siihen kysymykseen, mutta mä jotenkin ajattelen, että semmoinen tietty maltillisuus tai semmoisten niin kuin pienten askelten ottaminen kohti tavoitetta, mikä on mietitty, että tavallaan niin kuin ei lähdetäkään niin kuin rohmuamaan tai jotenkin ajatella, että tästä seuraa niin kuin hyvää välittömästi, vaan se, että vähän tämä ajatus, tunne, toimintakin juttu siellä taustalla, että me tehdään niin kuin pienin askelin, mutta määrätietoisesti vaikkapa, että on tarkoitus, että tämä liiketoiminta jatkuu tai että mä pysyn tällä polulla, että semmoista, se jotenkin tämmöinen niin kuin minimalistinen, mutta tehokas, jos ne sopii samaan lauseeseen, niin semmoinen ote jotenkin tuntuu, että se integraatio sitten näistä eri tukimuodoista ja siitä kaikesta, mitä yrittäjällä on siinä kohtaa käsissään, niin tulisi jotenkin yhdistettyä. Mitä sä, Santeri, tosi hyvin sanottu kans. Ajattelen, että kunhan se kosketuspinta tulee jostain, että et se yrittäjä tai ihminen tulee niin kuin nähdyksi ja hän pääsee siihen, on se sitten vaikka tämä yhteisöllinen tila, niin sieltä alkaa sitten niitä ovia aukeamaan, kun tulee ikään kuin, että se kosketuspinta sieltä syntyy. Ja tähän on ihan pakko tuoda niin kuin muutoskyvykkyyden, kun on tuota tutkimusta tehty. Ja kun sanoin, että ne verkostot, ne niin kuin suhteet, kaikki on tosi tärkeitä, niin siellä tutkimuksessa on tosi hyvin tuotu, että kaikki tämmöinen, on se coachi, on se sun perhesuhteet, on se ammatilliset, niin kuin kaikki nämä verkostot ja yhteistyötahot, mitkä on, niin ne on osa sitä verkostokokonaisuutta. Että ne on kaikki tärkeitä, että just tämä polkuajattelu on musta ihan huikea, menee ihan yksiin se niin kuin tutkimuksen kanssa, mitä on tehnyt. Mutta jotenkin just se, että sä tuut nähdyksi tai sä tulee joku kosketuspinta, mistä se lähtee sitten se paletti niin kuin ratkeamaan. Joo. Kokonaisvaltaista hyvinvointia voisi vähän niin kuin sanoa omassa. Sinne löytyy metafora. Miten Sanna, miltä nuo kuulosti tältä sohvalta tulleet kommentit sulle? Joo, voisin jatkaa siinä. Tosiaan ennen kuin tulin tänne kuntaan, niin olen tehnyt siis sparraustyötä, eli tätä samaa työtä yrittäjänäkin. Ja juurikin noin, että ne pienet työkalut, että helposti ajatellaan, että pitää antaa hirveästi sille ihmiselle, jolla on nyt vaikeaa, niin me saatetaan ajatella valmentajana ja sparraajana, että me pitää olla mahdollisimman paljon antaa sille. Vaan silloin, kun meillä on voimat vähissä ja voimavarat vähissä, niin se, että meillä olisi niitä pieniä onnistumisia, että jos ajatellaan vaikka pieni lapsi, kun se saa pienen asian tehtyä ja se iloistuu siitä, niin se jaksaa yrittää taas vähän enemmän. Niin ihan samalla tavallahan me aikuiset, silloin kun meillä on vaikka voimavarat vähissä ja miksei muutenkin, niin kun me saadaan pikkuinen onnistuminen, että jes, mä sain sen Facebook-postauksen tehtyä ja mä innostun siitä, mä seuraavalla viikolla saatan tehdä jo 2 postausta tai että sain sen 1 kuitin kopioittua tai jotakin tämmöistä niin kuin pienempää asiaa, että tarpeeksi pieniin palasiin ja sitten joku on siellä kannustamassa ja tsemppaamassa niin kuin urheilussa, että ne lähdetään niin kuin pienillä palasilla rakentamaan ja pikkuhiljaa sitten venytetään ja kasvatetaan sitä eteenpäin ja kannustetaan siinä riittävästi. Kun ei onnistutaan, niin innostutaan. Ja sitä me tarvitaan siellä yhteisössä yhdessä tehdä. Ja se on se, mikä on auttanut itteeni ja tiedän, että myöskin me asiakkaita ja meidän ihmisiä täällä kunnassakin. Upeita asioita kuulee siellä. Eli nyt me ollaan siinä tilanteessa, että tiedetään, että apua kyllä löytyy. Niin vertaistukea, sitä oman itsensä tutkiskelua, yritysneuvontapalveluista sitten byrokraattisia, lakiteknisiä, kaikkea kyllä löytyy, mutta useinhan se kaikista vaikein asia on se ensimmäisen askeleen otto ja sen avun hakeminen. Ja Heidihän sanoi hyvin siinä videossa, että apua kyllä löytyy, kun sitä osaa kysyä, mutta
entäs kun jos sitä ei osaakaan kysyä? Tai tilanne on niin vaikea, että siihen ei pääse, niin mitä te ajattelette, minkälaisia vinkkejä siinä tilanteessa voisi olla, että minun täytyisi nyt ottaa se ensimmäinen askel, mutta tuntuu ylitse pääsemättömältä? Santeri. Siinä varmasti myös tämä yhteisön voima on tosi merkittävä. Että joskus voi olla niin tiukka tilanne, että ei ehkä osaa, uskalla, pysty, jaksa pyytää sitä apua. Mutta jos sä oot jossain yhteisössä, niin joku voi tulla sulta kysymään, että hei, mitä sulle kuuluu? Miten sulla menee? Joskus se voi tarvita myös sen, että ulkopuolinen ihminen tulee kysymään sulta, koska ahtaita paikkoja on, missä sä et ehkä osaa kysyä sitten apua. Just näin. Joo. Niin, mä ajattelen jotenkin, että sinnehän riittää kontakti ihan mihin tahansa jotenkin. Että se, että sä soitat jollekin hyvälle kaverille ja sanoit, että mä oon lamaannuksissa. Tai jotenkin, että jos pystyisi sen verran niin tekemään, että mä oon lamaantunut. Ja tavallaan siinä olisi vähän semmoista niin maallikkosparraustakin mukana, että mä oon toivottomassa tilanteessa. Että jotenkin se pää ikään kuin aukeaisi siitä, että Et kyllä se kuitenkin vaatii sen, että kirjoittaa johonkin tai sanoo jotakin tai lähettää viestin tai muuta, että jotenkin pääsisi eteenpäin. Miten Sanna, miten yritystankkaamossa kuulostaako tutulta tällaiset interventiot? Kyllä, ja sitä mä oon aina kanssa koittanut sanoa, että vaikka nykyisin täällä kunnalla töissä tai yritystankkaamossa ja kehitysyhtiöllä, niin ottakaa ihmiset matalalla kynnyksellä yhteyttä, että meille saa laittaa vaikka keskellä yötä sähköpostia tai WhatsAppia tai muuta, että meidänkin tietysti pitää omasta hyvinvoinnistamme huolta ja pidämme puhelimet öisin kiinni, mutta vastaamme niihin sitten kun heräämme, mutta että ei myöskään pelättäisi sitä, että uskallankohan ja kehtaankohan minä näin pienellä asialla häiriköidä. Laittakaa niitä viestejä meille. Sitä varten me täällä ollaan. Se voi se pikkuinen viesti olla se merkittävä. Siksi me ollaan täällä olemassa. Rohkeasti laittakaa ja autetaan kaveria. Juuri näin. Pienistä teoista se lähtee. Ja itse asiassa tässä vaiheessa voitaisiin ottaa myös katsojilta kysymyksiä, eli olette laittanut sinne oikein ahkerasti meidän Presemo-palveluun ja vielä sinne ennättä, jos on oikein nopea, mutta täällä on tullut todella hyviä kysymyksiä. Voisin oikeastaan, tämä on sanoisin, että kaikille teille arvon vieraat, eli miten keskellä kriisiä jaksaa kehittää itseään vai onko parempi kehittää näitä valmiuksia ennakoivasti? Mitä mieltä olette tällaisesta kysymyksestä? Sari on semmoinen, että sä otat siinä. Niin, kyllä varmaan ennakoivasti, mutta sitten mä mietin, että miten keskellä kriisiä, että tänä päivänä puhutaan hirveästi tästä itsemyötätunnosta, että ehkä keskellä kriisiä kehittäminen sinänsä ei ole se, niin kuin se prioriteetti, vaan jotenkin niin kuin selviytyminen ja tilanteen selkeyttäminen. Vähän niin kuin mistä mä aikaisemmin sanoin siitä, että miksi mä teen tätä, tai mikä tässä on vielä edelleen niin kuin vetovoimasta, tai mikä on, minkä mä näen niin kuin mahdollisuutena, että jotenkin keskittyisi siihen, että se kehittäminen tai jotenkin semmoinen asettaminen itselle jotenkin vaatimukseen, ettei aseta liikaa niin kuin vaatimusta siinä kohtaa, vaan se, että mä nyt niin kuin selkeytän, pysähdyn ja priorisoin, että mikä on niin kuin se seuraavaksi tärkeintä. Että se on niin kuin sillai simppeliä, riittävän simppeliä, että silloinhan saattaa tulla kyllä herkästi mieleen, että nyt mun pitäisi olla vielä parempi ja osaavampi ja joku tutkinto vielä tähän tai kurssi tai joku valmennus, että vaan se, että eikö nyt, niin kuin, nyt tämmöinen niin kuin selkeytysvaihe. Mä vastaisin tällä tavalla, mutta mitäs Santerilla tulee mieleen? Mä kans kun peilaan tuonne niin muutoskyvykkyyden resilienssitutkimukseen, mitä tuossa just viimemmäksi tutkin, niin tämmöinen niin resurssit on se sitten taloudellista tai niin inhimillistä pääomaa, mitä tahansa, mitä se on verkostoja, niin ainakin tuossa tutkimuksessa on tosi paljon noussut esiin se, että ne yritykset, ne yrittäjät, jotka valmistautu, joilla on ollut näitä resursseja, jotka on ennakoina valmistautunut, niin myös siinä kriisitilanteessa niin kuin pärjää paremmin, ne on niin kuin resilientimpiä selviämään ja palautumaan sieltä, mutta on niin kuin yrityksen ja niin kuin yrittäjän tasolla, että sitten tietysti jos mennään ihan niin kuin yksilötasolle, niin varmasti tiedät niin kuin sieltä paremmin, mutta tutkimuksen näkökulmassa niin se varautuminen on tosi, tosi oleellisessa osassa siitä, että pääset siitä kriisistä niin kuin nopeammin yli ja selviit.
varautuminen ja resurssit. Ja Sanna, sä taisit jossakin vaiheessa puhua myös tällaisista neljästä peruspilarista, jotka pitäisi olla vähän niin kuin yrittäjällä joka päivä kunnossa, jotta voi selviytyä jo ennakoivasti tai kriisin keskellä. Niin pystytkö sitä kertomaan vielä vähän lisää, että mistä siinä on kyse? Joo, mä voisin tuohon sen verran heittää pohjalle vielä vähän eri näkökulman, että itse olen käynyt koulutuksissa taas siitä näkökulmasta, että siellä on ollut ne verkostot niissä valmennuksissa, että kun on ollut vaikeita aikoja, niin olen lähtenyt juuri en niiden tutkintojen takia, vaan niiden verkostojen takia nimenomaan niihin koulutuksiin mukaan. Että, ja se vähän riippuu, kun meillä on kriisejä vähän erilaisia aina. Niin se on tietysti aina se eri näkökulma, mutta yrittäisi jakaa taas tuolta näyttö, niin mä näytän kuvan, mikä oli nämä neljä peruspilaria. Kun on yrittäjän kanssa niin paljon tässä kohta 20 vuotta touhunut, niin mä oon löytänyt sieltä neljä tärkeää asiaa, mistä pitäisi jaksaa jollakin tavalla pitää joka päivä huolta. Tämä kuva varmaan näkyy sinne. Näkyy hyvin. Nyt, hyvä. Niin, eli jaksaminen, markkinointi, myynti ja talous. Mä oon todennut, että nämä on ne kaikkein perusasiat. Et jos yrittäjä tulee mun luokse, että mulla on talousongelmia, että mä en pitäisi vähän pohtia, että mitä tehdään. Niin vähän aikaa, kun mä juttelen, mä huomaan, että miksi se talous on jumissa. Se on siksi, että siitä ei ole pidetty huolta, koska ei ole tehty myyntiä, niin ei ole tullut rahaa, koska myyntiä ei ole tehty, koska ei ole tehty markkinointia, markkinointia ei ole tehty, koska jaksaminen on ongelma. Eli taas se lähtee sieltä itsestä. Eli jaksaminen on hukassa, kun itsestä ei ole pidetty huolta, eli nukkua pitäisi syödä, pitäisi juoda, pitäisi pitää itsestä huolta, vapaatakin pitäisi välillä muistaa pitää. Joka päivä pitäisi itsestä huolta, koska koneesta pidetään huolta ja laitteesta pidetään huolta, niin pitäisihän meidän muistaa meidän itsestä koneesta pitää huolta. Eli joka päivä. No sitä markkinointia, se on pieniä tekoja koko ajan ja joka paikassa, koska silloin kun me markkinoidaan huolta, että hei täällä me ollaan, niin ne asiakkaat muistaa ja meitä ja sitten ne tulee meiltä ostamaan, eli se tulee myyntiä. Ja myös suomalaiset pelätään sitä myyntiä ihan hirveästi, niin se myyntihän on vaan asiakkaan auttamista ja jos myös sitä myyntiä tehdään, niin ei sitä tule sitä rahaa eli sitä taloutta. Ja jos emme pidä sitä taloudesta huolta, tunne yrittäjät, jotka eivät tunne omia talouslukujansa, niin ei se homma silläkään tavalla toimi. Eli ottakaa hyvät ihmiset edes kunnon kirjanpitäjä ja käykää niitä lukuja läpi ja sen verran kursseja, että ymmärrätte ne talousluvut. Eli huolehtikaa jaksamisesta, jokapäiväisestä, pikkuisesta markkinoinnista siellä täällä. Se ei vie yhtään rahaa välttämättä. Sitten auttakaa asiakkaita, eli tehkää sitä myyntityötä. Ja huolehtikaa niistä talousluvuista ainakin viitenä päivänä viikosta. Nämä perusasiat, kun on kunnossa ja nämä ei oikeastaan maksa edes yhtään mitään, niin se homma toimii. Sitten se kaikki muu on vaan sen bisneksen pyörittämistä. No tuo pätee sekä yrittäjiä että ihan organisaatiotasolla, mutta siinä oli erittäin hyvä vinkki sieltä. Miten sitten näette, kun verkostoja olette monet sanonut tässä, että jos niitä verkostoja ei ole, miten mä pääsen niitä rakentamaan? Mitä pitäisi tehdä yrittäjä? Onko siihen vinkkejä? Tärkeintä on ottaa se ensimmäinen askel mun mielestä lähteä liikkeelle koska, ja kartoittaa se, että mitä vaikka siellä paikkakunnalla, missä sä asut, niin tapahtuu, koska tilaisuuksia, tapahtumia on tosi paljon ja järjestöjä, joiden kautta sä pystyt lähtemään, on Suomen yrittäjiä, on yritys tankkaamaan, on tämmöisiä yhteisöllisiä paikkoja, koulutuksia, valmennuksia, tapahtumia, tilaisuuksia, harrastekerhoja, mitä tahansa. Se niin kuin, lajitelma on iso. Eli tärkeintä vaan niin kuin lähteä liikkeelle ja sieltä se lähtee avautumaan sitten ja ottaa se ensimmäinen askel. Joo. Mä oon ihan samaa mieltä, että mä oon itse hyötynyt ihan niin kuin yllättävän paljon. Mä oikein hämmästyin, kun siis liityin yrittäjäjärjestöön, on kuulunut koko yrittäjyyteni ajan, mutta sitten tavallaan niin kuin rupesin tutustumaan paikallisiin, siis niin, ihan paikallisiin yrittäjiin omalla paikkakunnalla. Ja en ajatellut, että maansiirtokoneyrittäjän kanssa keskustelu alun perin, en ajatellut, että voitaisiin löytää jotakin yhtymäkohtaa, mutta löydettiinkin yllättävän paljon ja tavallaan siis niin kuin eri alojen yrittäjiä ja ihan siis niin kuin eri tyyppejä tutustumalla ja jotenkin niin kuin kiinnostumalla siitä, että millaista työtä he tekevät ja miten he niin kuin lähestyvät sitä yrittäjyyttä, niin musta se on ollut tosi inspiroivaa, että mulle avautui siitä ihan uusi maailma. Jotenkin niin kuin tuntui, että omakin yrittäjä vähän niin kuin rottinkin kiristyi, että kun jutteli muiden kanssa ja on tekemisissä muiden kanssa järjestetty yhteisiä juttuja ja oltu siinä yrittäjyyden niin kuin pilvessä yhdessä. Hienoja kokemuksia. Sanna varmaan voi vahvistaa, että siihen verkostoitumisenkin saa sieltä apua. Eli olkapäät ja päät löytyy myös.
Kyllä, ja voisin antaa vinkin, että Karla Niemisen kirja Olet hyvä tyyppi, koska suomalaisista 80% on introverttia kansaa ja se pelottaa se verkostoituminen, niin Karla Nieminen ja Olet hyvä tyyppi, sieltä saa hyviä vinkkejä siihen verkostoitumiseen. Ei se ole vaikeata, eikä se ole pelottavaa, se on mukavaa puuhaa. Näillä vinkkeillä kenestä tahansa tulee mestariverkostoituja. Ja itse asiassa, niin kuin varmaan kuulettekin, niin näitä vinkkejä meiltä löytyisi tämän teeman ympäriltä vaikka kuinka paljon seuraavaksi tunniksi. Mutta meillä alkaa vähitellen ohjelma-aika loppua. Ja nyt tähän loppuun oikeastaan toivoisin teiltä jokaiselta semmoisen pienen tiivistysvinkin kuuntelijalle, yrittäjälle, joka voi tällaisessa tilanteessa olla, että miten omaa muutoskykyä, resilienssiä voi vahvistaa. Ja kertokaa sitten vielä, että mikä tuo teidän elämänne valoa. Sari aloittaa. No mä oon omaa resilienssiin suhtautunut silloin niin kuin tavallaan jotenkin vähän niin kuin etäännyttämisellä, että välillä ottaa niin kuin välimatkaa, että on se niin kuin siis fyysistä välimatkaa tai sitten just tosiaan niin kuin tavallaan siitä työstä, niin kuin vaikka keskittyykin johonkin omaan harrastukseensa tai tämmöiseen, niin kuin, mistä tulee onnistumisen kokemusta ja muuta, että on se repertuari niin kuin vähän laajempikin, että mä löydän niitä intohimon kohteita muustakin kuin yrittämisestä, että ylläpitää niitä, niin se jotenkin niin kuin ikään kuin näitä tukijalkoja sitten myöskin ja semmoisia niin kuin intohimoa tuottavien etäännyttävien kokemusten hankkimista tukee. Ja valoa minun elämään täytyy sanoa nyt ensimmäisenä tuli mieleen, niin sanon sen, niin oma lapsi, oma niin kuin jälkikasvu ja sen kasvun seuraaminen ja hänen persoonansa kehittyminen kriiseilyt ja kaikki, niin valoa on kuitenkin siinä ympärillä tosi paljon. Seuraava muutoskyvykkyyden asiantuntija on kasvamassa. Entäs Santti? Voi olla. Oma hyvinvointi on tietysti se lähtökohta, mutta sen lisäksi mun mielestä se niin kuin just puhuttu toiveikkuudesta ja sen mahdollisuuksien näkeminen kriiseissä, vaikeuksissa on aina myös se uuden alun mahdollisuus ja sen niin kuin yleensäkin niin kuin jonkun hyvän uuden lähtö. Ja sen näkeminen, se oma perspektiivi, niin musta se on tosi, tosi tärkeä yrittää nähdä niitä mahdollisuuksia. Mulla itsellä valoa tuo pimeyteen, niin tietysti läheiset ja musiikki ja myös ihan Suomen luonnossa liikkuminen ja asioista innostuminen. Se, että löytää jonkun uuden innostavan asian, niin se taas kantaa läpi niiden pimeiden hetkiä. Monia hienoja juttuja löytyy sieltä. Ja Sanna, sinä saat vielä oman näkökulmasi tuoda. Joo, tässä kun lapset on jo aikuistunut melkeinpä kaikki, niin on vähän uusi elämä Sanna 3.0 ja siihen liittyy tietysti tämmöiset hyväksyminen ja armollisuus. Ehkä ne on myöskin ne, mitä voisin vinkkinä antaa, että hyväksytään myös epäkeskeisyys ja muutokset elämässä ja armollisuus itselle, että ollaan epäkeskoja, opiskellaan ja opetellaan asioita. Aina ei tulla koskaan valmiiksi ja minulle tuo valoa musiikki ja musiikin tekeminen ja niin kauan kuin on mahdollisuuksia, niin on myöskin elämää ja koko ajan tulee uusia juttuja elämässä esille. Näin juuri, me ollaan kaikki elämänmittaisella matkalla ja nautitaan siitä sitten. Kiitoksia oikein paljon Santeri Halonen, Sari Ilo ja Sanna Jylänki, että tulitte kertomaan meille tästä tärkeästä teemasta ja jakamaan omaa valoanne tähän vuoden pimeämpään hetkeen. Kiitoksia paljon. Kiitos. Kiitos sinulle. Ja arvon katsojat, myös te olitte valonpilkkuja täällä tänään webinaariaikana. Kiitoksia kysymyksestä, kiitoksia, että olitte seuraamassa tätä webinaaria. Ja webinaarithan ei lopu, me jatkamme myös ensi vuoden puolella uudella kaudella, joten toivotaan, että olette myös silloin valonpilkkuina meidän seurassamme. Mutta nyt oikein mukavaa vuoden jatkoa sinne ja hyvää joulua teille kaikille. Moi moi!